paluu takaisin kasvattajaseura Jypiin. Minkälaiset fiilikset? Erittäin hyvä, että silloin kun tämä homma niinku ratkesi, niin tuota, mä olin ihan täpinöissä, niin kyllä, että täällä on niinku suurin osa viimeisestä 10 vuodesta niin täällä viettänyt ja täällä on kaverit ja tuttu ympäristö, niin mikä sen parempaa. Minkälaisia ajatuksia sä lähdet nyt tryoutille Jypnottuun? Tiedät, että kilpailu pelipaikoista tulee olemaan siis äärimmäisen tiukkaa. No se on tietysti, mun mielestä kuuluukin olla kova, että se on yksi toisaalta merkki semmoiseen joukkueen, mikä tulee menestymään, niin se on tosiaan sen merkki ja kyllä mä oon siihen valmis ja mä aion ottaa tuosta paikan itselle. Nyt jos mietit vuosia taaksepäin, sä oot 2 edellistä kautta viettänyt Lappeenrannassa ja Mikkelissä. Millä tapaa sä koet niin kuin kehittyneessä pelaajana? Pari vuotta vanhempi, lihavempi ja kokeneempi. Että siinä kai ne on ne avaimet. Kuinka paljon Jyp on muuttunut sun viime visiitistä? No pelaajat on muuttunut, mutta sama Jyppi-meininki, yhtä huonot jutut kopissa edelleen kuin lähtiessänikin. Että. Suurimmat erot Jypin ja vaikkapa Saipan välillä? Pelaajabudjetti ja sijainti sarjataulukossa ja muuten on ihan samaa lätkämeininkiä pukukopissa ja jäällä. Minkälaiset odotukset sulla on henkilökohtaisesti nyt alkavasta kaudesta? Läpimurtokaus tulee olemaan. Missä Markus Poukkula pelaa 5 vuoden päästä? Jokereissa varmaan KHL. Ei vaan, en tiedä. NHL tai KHL varmaan.